Simulaattorissa ajetaan oikealla autolla virtuaaliliikenteessä. Auto on hydraulisen liikealustan päällä ja sen liikkeisiin synkronoitu kate sulkee kuljettajan virtuaalimaailmaan. Kuljettaja tuntee kiihtyvyydet ja ajotuntuma tulee vielä aidommaksi. Pimeän ajon opetuksessa liikealustaa ei käytetä, koska oppilaan on voitava harjoitella yksinkin. Olen pysynyt tiellä auton kanssa jopa maailmanmestaruuteen saakka ja testasin tämän uuden simulaattorin ja se ei välttämättä olekaan niin helppoa kuin luulisi. Mutta se on oiva oppiväline opetella kaikkea valmiiksi, koska yleisessä liikenteessä ei ole varaa enää opetella, silloin pitää osata. Trafi on hyväksynyt simulaattorimme kuljettajakoulutuskäyttöön pimeän ajon osalta. Simulaattorissa ajo-olosuhteet eivät riipu vuoden tai kellon ajasta. Oppilas käyttää oikeita hallintalaitteita ja näkymä eteen sekä taakse on realistinen. Liikennetilanteet tulevat etsimättä vastaan, opetuksen ehdoilla ja kaikille samanlaisina. Turhauttavat odotus- ja siirtymäajat jäävät historiaan. Simulaattorissa voi oppilas ajaa yksinkin ja liikennetilanteita ehditään harjoitella ajotunnin aikana moninkertaisesti verrattuna maantieajoon. Erittäin vaarallisia tilanteita voidaan harjoitella vain simulaattorissa. Tilanteiden riittävä määrällinen toisto on ainoa keino saada ne oppilaan alitajuntaan. Simulaattorissa tilanteiden tunnistamisnopeus tai ennakointi on mitattavissa. Simulaattori on tunnollinen, tasapuolinen ja oikeudenmukainen kouluttaja. Opetusohjelma ja ajankäyttö ovat kaikille samoja. Lisäksi simulaattorin käyttö antaa opettajille enemmän aikaa tuottavaan työhön. Hän saa myös palautteensa pohjaksi tarkan ajoraportin. Näin on. Simulaattoripalvelu säästää henkilöresursseja ja erilaisia pääoma-, huolto- sekä käyttökustannuksia. Palvelu on kaikkien asiakkaidemme käytettävissä ja parantaa jokaisen kannattavuutta progressiivisesti käyttöasteen noustessa. Simulaattorin varaukset ja käyttö hoidetaan sujuvasti web-autojärjestelmällä ja jokaisen oppilaan asiakassuhde omaan autokouluunsa säilyy. Simulaattori on myös myönteinen ekologinen valinta ja jo pimeän ajon suorittaminen simulaattorissa vähentää hiilidioksidipäästöjä useita kiloja jokaista oppilasta kohti. Ensimmäiset palvelupisteemme sijoitetaan aluekeskuksiin ja tavoitteena on kattaa asteittain koko toimialan opetussimulaattoritarve. Jos teillä on oma simulaattori, teidän kannattaa silti harkita palvelumme käyttöä. Vaihtoehtonakin se lisäisi toimintavarmuuttanne ja kapasiteettianne. Keskustelemme mielellämme kanssanne eri vaihtoehdoista, myös nykyisen simulaattorin ostamisesta. Muidenkin kuljettajakoulutusosioiden, kuten liukkaan kelin, taloudellisen ja taajama-ajojen suorittaminen simulaattorissa on lähitulevaisuutta. Se on jo nyt mahdollista, mutta sisältymättä minimiopetusmääriin. Tervetuloa tutustumaan simulaattorimme. Odotamme mielenkiinnolla palautettanne. Mielestäni tällä FinnoSims-simulaattorilla on erittäin tärkeä merkitys kuljettajakoulutuksessa ja turvallinen tapa opiskella erilaisia tilanteita liikenteessä. Alkuperäinen ajatus simulaattorin kehittämisestä lähti meiltä. Halusimme antaa oman autokoulualan osaamisemme tämän simulaattorin kehitystyöhön. Tämän projektin myötä uskomme simulaattoreihin on vain kasvanut ja uskon, että kun matka jatkuu, niin se kasvaa entisesti. Simulaattorin edut kokonaisuutena ovat kuitenkin perinteiseen tapaan opettaa niin tehokkaat, että me haluamme ainakin olla mukana. FinnoSimsin toiminta-ajatus on palvella autokoulualan tarvetta toimia turvallisemmin, tehokkaammin, ekologisemmin ja kannattavammin. Simulaattoripalvelumme ei ole uhka, vaan mahdollisuus, ja mitä kattavammin palveluamme käytätte, sitä kannattavammaksi se kaikille käyttäjille tulee.